Huomenta, mussukka! Saanhan olla eka, joka tarjoaa ystävän kämmentä. Tuo on jalka. Ollaanpa sitä tarkkoja, mammuttaja. Mitä haluat? Tunnet varmaan epävarmuutta, pelkoa, hämmennystä. Mut mäpä helpotan oloas. Auttakaa, pojat! Kapua ei kovetää viisun! Alut vei mukanaan, pääsee ei satamaan, meren vangeiks kaikki jää. Kävi sen kehumaan, mutta on pakko vaan nyt selventää. Kesyttää kapu tää aina merten raivon. Unotaa saat rakkaan vaimon, sen syyn Sira saa nyt selittää. Käskystä kapteeni. Hän on hirvein ilkein, karvaisin ja nilkein. Lorjin, kurjin, päästä hurjin, aarteet kahmiin. Paskoja ahmiin. Kiistämätön merten mestari. Siis mä? Joo sä! Siis mä? Joo sä! Siis mä? Joo sä! Noniin. Olen pohjimmiltaan kelpo mies, ja miehistöni sen jo ties. Hengestään vain meikä kiittää saa. Lisää! Me säästittiin! Ja muututtiin! Kun kouran kynsiin juututtiin, ja jos hän ei tapa teitä, kenties arvahtaa! Tapa? Mäkö pois se musta? No, en ainakaan tätä hyvin suurta ja hyödyllistä mammuttia. Läpit irti! No okei. Aina vaan seilataan maailmaa, matkataan, ajojäät vain hytkyttää. Meihin jo liittykää. Pare oi! Usko pois! Niin henkiin jää. Alapaineen toiset taipuu, meren vahtoon hyiseen vaipuu. Metsi vain silloin yksin mässäilee. Edelleen! Hän harvat säästää! Meidät voisi päästä. Metsät nakkaa! Odota kun pakkaa! Uhrit nylkee! Etkisit tavan kylkee! Kiistämätön, pinkimätön, harjumaton! Voittamaton meren mestari! Vai niin? Siis mä? Joo sä! Siis mä? Joo sä! Ai mä? Joo joo! No tietenkin mä! No mä! Se oli reipas ralli!